jos me paan järjestykseen, niin mulle on tärkeää koti, metsä, työ ja perheyritysten liitto. Tämä eroaa kaikki muista järjestöistä, missä mä oon ollut, sikäli, että täällä lyö läpi nämä liiton arvot. Täällä on paljon matalan kynnyksen ohjelmaa, mihin on helppo tulla mukaan ja katsoa ja tulla kokemaan, että tykkääkö vai eikö tykkää. Luottamus ja perhekeskeisyys ja jatkuvuus ja avoimuus, joo totta. Voi löytää myös niitä muita ainutlaatuisia ihmisiä, joilla on näitä ainutlaatuisia ongelmia, jotka sitten liippaa aika läheltä niitä omia. Tämä on sellainen sosiaalinen yhteisö, joka niin kuin kummasti luo riippuvuutta. Sen isomman kuvan ajatteleminen ja sen näkeminen ja myöskin oman yrityksen suhteuttaminen osaksi sitä yhteiskunnallista rakennetta ja vaikutusta, niin sen mä opin vasta täällä. Se oli kyllä niin kuin, näin jälkeenpäin voi sanoa, semmoinen niin kuin tajunnan räjäyttävä kokemus. Perheyritys, joka on pärjännyt tosi hyvin, voi jäädä sokeaksi niille kaikille haasteille, jotka saattaa tulla eteen, kun sukupolvenvaihdos on edessä tai kun omistajuus hajaantuu. Sen ylipääsemiseksi niin perheyritysten liiton jäsenyys on erityisen tärkeää. Meiltä puuttui semmoinen järjen ja tunteiden liitto, joka me osattiin ymmärtää perheyritysten liitto. Ja haluttiin sitä vertaussparrailua ja pohdintaa tämmöisiin vähän pidempiaikaisiin kysymyksiin, omistajuuteen, yrittäjyyden eri muotoihin ja sitten tuleviin sukupolvenvaihdoksiin liittyen. Eli mä sain ensimmäistä kertaa itselleni kanavan ja verkoston, jossa luottamuksen ilmapiirissä pystyi puhumaan niistä oman yhtiön asioista, kun helposti ja on helppoa puhua positiivisista asioista ja kertoa menestystarinoita, mutta Perheyritysten liitto loi ensimmäistä kertaa mahdollisuuden puhua niistä vaikeista asioista ja jopa ihan mielenrauhaa järkyttävistä asioista jonkun kanssa ja se oli iso asia. Fantastinen verkostohan se on paitsi kansallisesti niin myös kansainvälisesti, jos vaan haluaa ottaa sen niin kuin tavallaan vaivan, että osallistuu näihin kaikkiin liiton tarjoamiin verkostoitumismahdollisuuksiin. Eniten hyötyy ne, kellä on sukupolvenvaihdos edessä. Mutta mä sanoin, korjasin tämän sillä tavalla, että niin ei tarvitse olla edessä se nyt, vaan se pitäisi jokaisen yrityksen, joka lähtee eteenpäin, niin jos miettii, että voisiko juniorit jonain päivänä jatkaa, niin sitä pitäisi lähteä siinä vaiheessa miettimään. Meillä on joukossamme hyvin monenlaisia, monilta aloilta olevia, hyvin eri-ikäisiä yrityksiä. Kaikilla on jotain mielenkiintoista menossa ja kaikilta on voinut oppia jotain. Ja se on auttanut ehkä itse uudistumaan, kehittymään, mutta toisaalta tuonut myöskin sitä rohkeutta ja itseluottamusta ottaa niitä seuraavia askelia omalla perheyrittäjän uralla. Kyllä, me ollaan täällä oppinut tuntemaan hyvin paljon sellaisia ihmisiä, joita on hyvä tuntea ja joita ei olisi ehkä muuten tavannut. Isäni poistui keskuudesta sen verran niin kuin varhaisessa vaiheessa, niin se mitä niin kuin liitossa opetetaan tai mistä paljon puhutaan, sukupolvenvaihdokset ja nämä hankalat asiat, miten niin kuin yhdistää henkilökohtainen elämä ja työelämä. Perheyrityksessähän se on tietysti myös niin kuin yritykseenkin liittyvä tämmöinen epäjatkuvuuskohta, mikä pitää pystyä ratkaisemaan. Niin kuin tilassa, jossa voi olla niin kuin henkisesti vähän heikommilla, niin siihen niin kuin sitä ymmärrystä ja tukea saaneena, niin liitossa toimivat ihmiset ja muut perheyrittäjät niin on olleet niin kuin suurena tukena ja tämmöisenä niin kuin kaikupohjana.